Huomenta. Se olisi nyt viimeinen aamu Jompparilla. Aurinko alkaa nousemaan ja 9 aikaan tulee taksi hakemaan sitten meitä. Lähdetään sinne Bangkokiin sitten. Meillä on siellä hotelli sitten tuolla Nana-alueella. Ja käydään varmaan pyörimässä vielä muuallakin siellä vielä Bangkokissa. Ai niin, ja tänään on 34. 6.30 on nyt suurin piirtein kello. Ja varmaan kohta kammetaan sitten aamupalalle. Hyvää huomenta myös minun osaltani. Limppa-aamu tällä partsilla näissä maisemissa. 9 tulee kyyti kohti Bangkokia. Tuossa tuli mieleen äsken, kun pistin tuon biologisen lääkkeen, kun siitä oli puhe. Eli pakkaus on tämmönen. Ja sisällä on kynä, itse pistettävä kynä. Tää osa on läpinäkyvä ja siellä näkyy silloin läpinäkyvää nestettä, kun siellä vielä on tavaraa. Tuon kun painaa ihoa vasten, niin sieltä tulee se piikki ja silleen. Se on tämän näköisen pakkauksen sisällä ja täällä pakkauksessa on aina 2. Ja ne pitää säilyttää jääkaapissa ja tää on se syy, minkä takia on kylmälaukku, lääkekylmälaukkuja. Että semmoista. Mut se siitä lääkehommasta. Nyt elektrolyyttijuoma naamariin ja katsotaan sitten mitä päivä tuo tullessa. Muistitko Anssi kertoa mikä päivä ja päivämäärä? Kyllä kuulemma. Niin semmoista. Jatketaan taas. Nyt se matka alkoi sitten kohti Bangkokia. Joo, me majoitutaan siinä Nana-alueella Sukhumvit 11. Travelodge on meidän hotelli. Ollaan joskus aikaisemminkin majoituttu siinä. Hintalaatusuhde kohdillaan. Ja siitä sitten otetaan seuraava kyyti sitten kun tarvitaan, niin siitä hotelliaulasta tilataan se. Tää me otettiin tää kyyti niin jostain, mistähän mä Facebookin jostain ryhmästä bongasin tämän kuljetusfirman. Ainakin niinku siinä esitteessä ja kuvissa niin on niinku pelkkiä naisia kuljettamassa. Iso lauma naisia, naiskuljettajia. Ja nyt en muista, joku namihan se oli, mutta en muista sitä firmaa enkä muuta, mutta voidaan laittaa se linkkinä tuohon kuvaustekstiin sitten. No tää oli ainakin edullisempi entä kuin Pattaja-sentraalin, mitä me ollaan aikaisemmin käytetty. Ja kun se vaan sattui siinä kohdille just kun mietittiin sitä, että mitä kyytiä otetaan, niin päätin laittaa heille sitten sähköpostiin. Ja kun siinä oli suoraan siis sähköpostilinkki, niin laitoin sähköpostiin ja sitten heti keskusteltiin reitistä ja hinnasta ja näin, niin lyötiin se saman tien kiinni. Tää kyyti tulee maksaa meille 1700 batia
Ja me ollaan tällä Suvilla, SUV:llä, sillä autolla ollaan ja normihenkilöauto oli vähän edullisempi, mutta en edes muista nyt sitä hintaa. Mutta meille ei olisi mahtunut laukut normihenkilöauton kyytiin, Niin. sillä päädyttiin nyt tähän Suviin. Joo, meillä on 3 ruumalaukkuu ja sitten päälle vielä käsimatkatavaralaukut ja minähän otin vielä diskopallon sitten kainaloon kantoon, eli ton diskopallokypärän. Katsotaan saanko mä sen kotiin sitten, kun sen aika on vai enkö saa. Mutta se jännitysmomentti otetaan sitten talteen kanssa tietenkin. Kyllä varmasti kuuluu harmitukset, jos en saa sitä kotiin. Tänään ei käyty sittenkään syömässä hotelliaamupalaa ja näin, vaikka eilen niin oli puhetta, koska meillä oli vielä juggeen jääkaapissa ja oli vielä muroja ja näin, niin mulle matkustaminen on helpompaa suolistosairaana, kun en täytä mahaa, niin kuin, että otan vaan jotain pientä tai sitten en syö ollenkaan ennen kuin lähden ajomatkoille tai näin, niin sitten Anssika ei halunnut lähteä aamupalalle. Matkan varrellahan on lupa pysähtyä ja pyytää kuljettajaa pysähtymään, jos haluaa ja näin. Ja sieltä voi ostaakin syömistä, jos sikseen on. Mutta katsotaan, miten me pärjätään, mihin saakka. Eikö täällä mitä pari tuntia kestää ajaa? Riippuu toki Bangkokin ruuhkasta. Niin, eiköhän me nyt perille asti mennä syömään sitten siellä perillä. Niin. Sieltäkin ehkä joku ruokapaikka löytynee. Ehkä joo. Mut hyvin saatiin tavarat kasaan ja Anssi on tyytyväinen, kun minä mitotan kilot aina ihan täyteen ja että #pelkkää lovea. Joo. No, mitäpä tuohon lisäämään. Ihanata. Jännä, että ne kilot aina tulee vastaan, vaikka kuinka yrittää, että ei tulisi tavaraa, mutta jotenkin sieltä Lazadasta vaan tulee sitä tavaraa sen verran. Että Niin, ja kun suunnittelee asiaa hyvin, niin saa kilomäärät just eikä melkein. Me siis tullessani meillä oli 2 ruumalaukkuu ja oli aika paljon suklaata ja sitten kaikki kempparituotteet, niin toin, siis aurinkorasvat ja kaikki toin mukana, niin koska on verrannut hintoja, niin ei Taimaassa ole sillä lailla kuitenkaan edullisempaa noi aurinkovoiteet ja muut, niin on aina ottanut mukaan nytkin taisi olla 3 aftersunnia ja mitähän liian olikaan noita aurinkorasvoja. Aurinkorasvat loppu kuitenkin kesken ja se kyllä tiedostettiin, kun ei nyt viittitty ihan litratolkulla niitä lähtee mukaan rajaa Suomesta, mutta sitten ostettiin sen mukaan aina täällä kun tarvittiin. Ja sitten tosiaan noita kempparituotteita muita eli samppuit ja näitä muu pesujutut, niin nekin mä tuon mukana semmoset jotkut omanmieleiset tuotteet ja sitten ostan matkan varrella lisää näin, jos tarvii. Niin niissä oli jo tullessakin painoa, mutta ei tietenkään läheskään sen vertaa kuin nyt. Ja sitten tosiaan meillä oli Suomi-seuralla semmonen iso kestokassi tavaraa jemmassa varastossa ja sitten sen sisällä oli tommonen käsimatkatavaralaukku, jossa oli ihan täynnä tavaraa. Ja sitten oli kypärät ulkopuolella ja mitähän kaikkea olikaan, niin niistä osa lähtee nyt kuitenkin mukaan Suomeen. Että esimerkiksi mulla on aika monta noita uimatunikoita, mitä mä käytin aina päiväsaikaa, mistä oli jo aikaisemmillakin videoilla puhe, niin nyt jätin vaan pari vanhaa semmoista, mitkä mä jo mietin, että heitänkö roskiin vai enkö heitä, niin jätettiin tonne kaverille varastoon. Mutta kaikki muut mä otin kotiin, että enemmän mä myös näitä omia tavaroita, tavarapainoa tuli myös noihin laukkuihin, mutta tosiaan tilattiin Lazadasta uusi toi matkalaukku, mutta se oli vaan 26-tuumainen, mutta sillä
turvauduin sillä, että saan niihin näitä kaikkia mun ostoksia pakattu, mitkä painaa enemmän. Et sitten omaan ruumalaukkuun, mikä on vähän isompi, niin saa kaikkia vaatteita ja muita mahutettua. Ja varmaan mun oma laukku oikeasti paino eniten nyt, kun niitä punnittiin ja mitattiin. Että Anssilla oli kaikista kevyin laukku, mutta minullahan on tavaraa vielä, mitä mä tungen sinnekin. Muun muassa 2 vilttiä meni jo sinne, kun omassa laukussa oli kilot jo sillain muutamaa grammaa vailla, se 23 kiloa, niin laitoin ne sinne. Oisin voinut nekin jättää varastoon. Toi luopuun niistä, mutta kun kilot riitti, niin päätin, että kun Anssin laukussa on tilaa, niin kääritään ne sinne mukaan. No niin, nyt aletaan saapumaan sitten Grunteb, Mahanakhon, Amon, Rattakosin, Mahinthara, Ayutthaya, Mahadilok, Pop, Nobharat, Ratsani, Burirom, Udomats, ei pysty. Eli toisin sanoen Bangkokkiin. Ei. Tuolla päin reilun kilometrin päässä olisi hotelli. Mutta mapsi näyttää vielä reilu 16 minuuttia, että ollaan perillä. Niin jo, Ottasuoni pullistuu jo päästä, kun virtsahätä olisi. Ois ollut jo tuossa puolessa väliin, että olisi voinut käydä vessassa, mutta eipä hokassu sanoa eikä kuljettajakaan sitten ilmoittanut, että siinä olisi vessat nyt. Ollaan nyt takahampaat kelluu ja purraa hampaita vastakkain. No onneksi sulla on purkka välissä. Perillä ollaan. No nyt saatiin huone. Tämmönen ihan siisti kämppä. Oliko tää toinen vai 3. kerros? Ja... 3. Joo. Ei nyt mikään huippunäköala, mutta ei näy lunta ainakaan. Mut jees. Nyt lähdetään sitten käymään tuolla kylillä. Tällainen on tää meidän hotelli. Tuolla on pieni ravintola niillä ja tässä katolla on sitten uima-allas. Jos siellä haluaa käydä. Ja tosiaan soi 11 ollaan tässä Nanalla. Nyt lähdetään suuntaamaan sitten ilmajunalle. Ostetaan sieltä liput ja sitten lähdetään syömään. Anssi menee meille ostaa liput. One day pass. Day pass, your ticket 300 baht. You can use until midnight tonight, only within line. Ostaa meille koko päivälipun, niin voidaan kulkea tällä ilmajunalla niin paljon kuin halutaan puoleen yöhön saakka. Ja ne oli näköjään 150 kappale, eli 300 patia, mikä on, mitä se on, joku 7,5 euroa tai jotain semmoista. Ja tän näköinen kortti sieltä sitten tulee. Ja tää kortti lämätään tämmöiseen laitteeseen. Sitä aukeaa nuo
Katsotaan, kun Anssi tulee, niin mä voin kuvata vielä uudemman kerran. Sillä lailla toimii. Nyt ollaan sitten tässä asemalla. Juna tulee tuolta ja sitten lähdetään tonne päin. Me jäähän tuolla Arilla pois. สถานีต่อไปพญาไทผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้า Airport Rail Link ได้ที่สถานี Next station พญาไท Interchange with Vähän huonosti näkyy näiden ikkunoiden läpi, mutta tossa on tuo Victory Monument. Nyt ollaan sitten Arin pysäkillä. Ja täältä lähdetään sitten Parneus Burger Jointille. Lärvisen suosittelema paikka. Käydään siellä taas. Tuolla yhdellä reissulla jo käytiin siinä ja oli tosi hyvä paikka. Käydään taas ottaa burgeria. Nyt mennäänkin sitä Apostolin kyydillä loppumatka. Muutama kortteli tässä vielä kävelyä, niin sitten päästään perille. Ja täällä me kävellään nyt kohti sitä hampparipaikkaa. Ainakin viimeksi se oli tuolla ihan päässä ja vasemmalla. Oletan olevan edelleen. Ja niin, ainakin Mapsi sanoi, että se on vielä siellä. Joo. Ja ainakin siellä seisoo muutama ihminen. Oletan, että ne odottaa ruokaa, että on se sit auki. Joudutaan tässä vähän aikaa odottelemaan, mutta tässä ne nyt valmistuu sitten nämä purilaiset. Ja tällainen oli menu. Mä otin tän tuplana ja Mariana otti tämän tuplana. Sitten myös tuommoista ranskalaiset siihen mukaan. No niin, nyt ruoka tuli. Mulla tällainen hamppari. Mulla tällainen. Ja sitten on ne raneet. Ja tää tuli maksamaan nyt noin 19 €. Mutta hyvää ruokahalua. Kiitos samoin. Nyt on purilaiset tuulen suojassa. Ja nälkäkin lähti. Eikä hoksattu kuvata niitä ranskiksia paremmin. Niin, sieltähän löytyi sitten ranskista alta, niin oli varmaan tämmönen hampurilaispihvi, niin se oli murusteltu sinne ranskalaisten alle. Oli tosi ruokasat ranetkin. Nyt matka jatkuu sitten takaisin Nanalle päin. Ellei pysähellä tuossa matkalla johonkin. Täällä taas.
tultikin tänne Asokin asemalle asti. Me lähdetään käymään tuossa Terminal 21. Tällainen kauppakeskus. ขอบคุณค่ะ Attention please for your own safety. The elderly and passengers traveling Ja sitten kun mennään asemalta pois, pitäisi taas näyttää tää kortti ja tohon noin. Sillä pääsee ulos ja sisään. Ja toi ilmajuna on kyllä yksi parhaimpia tapoja liikkua täällä Bangkokissa. Pääsee nopeiten paikasta A paikkaan B ja metro on sitten toinen myös, millä on hyvä liikkua. Tuossa googlailin äsken nopeasti, niin sitä ilmajunaa käyttää 700-800 000 ihmistä päivittäin. Et harvemmin sillä tarvii yksin liikkua sitten. Tällainen samanlainen kauppakeskus on siellä Pattajallakin. Täällä on ihan pirusti kaikkea kauppoja. Mutta nyt me lähdetään käymään Jätskillä. No niin, ja nyt löytyy tää Svensenin. Mennään sinne Jätskille. Tässä kun odotellaan Svensenillä meidän jätskiannoksia, niin Anssi huomasi, että Mällisen Harri oli laittanut meille palautetta kanavalle ja haluankin kiittää. Siinä hän just kirjoittaa vastausta takaisin. Niin kiitos palautteesta. Mukava kuulla, että oot hyötynyt jollain tavalla meidän kanavalta ja löytänyt sieltä uusia tietoja taikuista, mitä ei aikaisemmin ollut tiedossa. Kiva kuulla ja kiitos palautteesta. Kiitän. No niin, nyt tuli jäätelöannokset. Marukkaatti tällaisen. Ja minä otin tämmösen bananasplitin. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Luojan kiitos, meillä on matkalaukut täynnä. Välillä jos tuntuu sillä, että Kehä kolmosella on ruuhkaa, niin ei se oikeastaan olekaan vielä ruuhkaa siellä. Next station, Nana. Tuk-tukki-ajelulle lähettiin tuosta ihan kulmasta, mistä tultiin tuolta ilmajunasta Vekka, niin lähettiin tuk-tuk-ajelulle ihan koska me voidaan.
Me herätettiin tää kuljettaja tosta. Anssi sanoi ensin sille tervepä terve ja ei tapahtunut mitään. Sitten meni lähelle naamaa ja sanoi kovemmin sen, niin se nousi saman tien. Juu, kyllä minä lähden. Eihän Suomea puhu. Juu, ihan sujuvaa suomea. Niin haluttiin vaan ottaa tääkin kuviin nyt, että tää kuljetuskyyti. Ja Onpahan taas ite. ajeltu sitten. Niin, ja päästiin itse paljon helpommalla. On niin totuttu mopoilemaan, että tällä pääsee hyvin. Ja tommonen oli se meidän kyyti. Semmonen. Nyt lähdettiin käymään salilla. No ei oikeesti. Salille, eka salille vika. Niin. No, tossa se ois. Huhhuh. Tulee jo hiki ajatuksesta. Tämmönen on tää kattopaikka. Tuolla on uima-allas. Tässä on pikku baari. Tuolla noin. Ja kuntosali tuossa vieressä. Ja tällainen näköala. Nyt jo vähän aurinkokin paistaa täällä. Ja nyt tultiin altaalta pois. Tässä olisi sitten se aamupalapaikka. Ja täältä saa muutakin ruokaa sitten. Niin, sais massaman karria. 120, ei paha ees. No tällainen. Tähän varmaan lopetellaan sitten. Niin, ne pitkätkin lomat loppuu joskus, sanoi eräs viisas mies nimeltä Pode. Niin, näinhän ne tekee. Joo, aina tulee semmoinen tunne, kun siirtyy paikasta toiseen. Esimerkiksi Shangilta kun lähdettiin, niin tulee semmoinen, ensin sitä niin kuin valmistelee tavallaan siihen lähtöön ja sitten kun se lähtöpäivä on, niin silloin se haikeus vasta niin kuin iskee kunnolla. Vaikka mekin oltiin, no ensin oltiin reilu viikko Shangilla ja sen jälkeen oltiin vielä 2 viikkoa tai silloin käytiin siellä Makilla ja Kuudilla välillä, mutta siltikin niin oli tavallaan jo valmis lähteen sieltä, mutta sitten kun se päivä koitti, että oli se lähtöpäivä, niin silloin tuli semmoinen omanlainen haikeus sydämeen ja mielen päälle. Mutta sitten nyt oli vähän sama, patta ja jomppari. Tavallaan eilen illasta se jo niin kuin läsähti vähän semmoinen, että niin, huomenna se on lähtö ja tuli aamusta niin kuin semmoinen, ei nyt pala kurkkuun, mutta kuitenkin semmoinen omanlainen haikeus. Ja kuitenkin on koko aika ollut vähän välin, kun tuo lapsenlapsi Benkku soitteleepi, niin on ollut semmoinen tunne, että kyllähän ukki ja mummi oikeasti on ollut pitkään jo reissun päällä, että hyvin voisi mennä kotiin ja tehdä jotain muutakin, mutta onhan tää. Ikävä täältä on lähtee. Täällä on ihanan lämmin, hymyileviä kasvoja, iloinen semmoinen rento tunnelma. Sitten mennään koti-Suomeen, jossa on kylmä. Niin, Ja ei samanlainen ehkä vastaanotto ihmisten kasvoilla kuin täällä. Vaikea selittää, mutta se on semmoinen tunne, mitä ainakin minä koen. Niin ei jää täältä kaipaamaan. Niin. Palmuja, lämpöä ja hymyileviä kasvoja. Ja halpa eläminen. ja, koko aika tulisi lisää. No joo, mutta tämmöistä nyt. Ja nyt meillä on viimeiset pakkaukset tuolla menossa. Anssin laukku on tuolla levällään, koska siellä on eniten
tilaa tai kilot vielä sallii, niin oon jättänyt viime tippaa, mitä sinne änkeen, niin aletaan iloisiin hommiin ja sen jälkeen videon tekoa ja minä rupean kirjoittelemaan tekstin niihin ja tosiaan huomenna aamulla tulee kyyti 3:30 aikaa ja pitäisi olla 4 jälkeen pitäisi olla kentällä ja sitten 7:05 pitäisi lennon startata. Finnairin suoralento kotio kohti. Ja arvioitu saapuminen sinne olisi 15:25. Niin semmosia on tiedossa. Ja semmoisen jutun vielä haluan sanoa, että tänäänhän on vappuaatto, joten Glada Vappen tai Klaara Vappen, ihan miten vaan. Klaara Vappu. Joo, huomenna on vappupäivä. Ei Niin. otettu serpenttiiniä mukaan. Eikä otettu mitään muutakaan. Kökkönen. Niin, ei. No niin, minä sanon nyt nati, nati. Nati, nati.